Ja tiistai-iltaan jatkaa vielä TV2 omalla ohjelmallaan. Me sanomme näkemiin huomisaamuun. TV2:sta vielä oikein hyvää myöhäisiltaa. Meidän lähetyksemme päättyy ensimmäisellä osalla kaikkiaan kaksiosaisesta elokuvakokonaisuudesta Pako Sobiborista. Kyseessä on jännittävä seikkailufilmi, jonka tapahtumat sijoittuvat keskelle natsien keskitysleirin julmuuksia. Elokuvan taustalla on kuitenkin karu todellisuus. Sobibor oli juutalaisten tuhoamisleiri itäisessä Puolassa. Sen 1,5-vuotisen olemassaolon aikana siellä kaasutettiin kuoliaaksi lähes 250 000 ihmistä, naisia, lapsia, vanhuksia ja miehiä. Ison joukon vankeja onnistui kuitenkin paeta leiriltä, ja kostona tapahtumasta natsit itse tuhosivat epäkelvon leirinsä ja kaiken sitä koskevan aineiston. Vuosia myöhemmin Sobiborista kiinnostui kuitenkin kirjailija Richard Raschke, joka perusteellisten tutkimusten jälkeen kirjoitti aiheesta kirjan, johon meidän elokuvakokonaisuutemmekin perustuu. Filmin on ohjannut englantilainen Jack Gold, ja elokuva on kuvattu Jugoslaviassa, Belgradin lähelle rakennetussa alkuperäisen Sobiborin keskitysleirin tarkassa kopiossa. Filmi on vuodelta 1987, ja sen jälkimmäinen osa nähdään ensi tiistaina.